sillä lailla, että aloitettaisiin kaikki yhdessä tekemään rinnakkain, eikä sillä lailla niin kuin normaalisti, että insinöörit suunnittelee johonkin vaiheeseen asti ja sitten tulee muotoilija mukaan ja sitten siitä mennään johonkin asti ja sitten tulee markkinointi mukaan ja mennään johonkin asti ja sitten tulee tiedotus mukaan ja mennään johonkin asti. Eli tämä perättäin tekemisen perinne on minun mielestä kerta kaikkiaan hullua. Hili Rimpsis, tervetuloa linjoloille. Se on Ruukki Communications Oyn podcasti nimeltään Bronxcast, jakso numero 119. Ja äänessä tuttuun tapaan firman toimitusjohtaja yrittäjä Arttu Käykkö. Tämä tulee ulos marraskuun 29. päivä vuonna 2022 alkuperäisen suunnitelman mukaan, että jos jälkijunassa tätä kuuntelet, niin tiedät vähän about, että mitä aikoja tässä on eletty. Pari ilmoitusluontoista juttua. Yksi väliviikko meillä oli tässä nyt podcastin kanssa poikkeuksellisesti ja johtui ihan siitä, että meillä oli yksinkertaisesti tuotanto tukossa ja Matti on the road ja nyt ollaan palattu sitten taas ihan normaalin kerran viikossa tahtiin, mutta pahoittelut tästä. Ja sitten toinen ilmoitusluontoinen asia, niin kuin ketkä videon välityksellä keskustelua seuraavat, niin olemme palanneet kolme kamera tekniikkaan pienen tauon jälkeen ihan, ja miksi pieni tauko oli, niin ihan siitä syystä, että tuo pääkamera oli yksinkertaisesti korjattavana ja nyt mennään taas tällä kolmella, mikä on huomattavasti mukavampi ja Matti tuolla tuulettaa ja on bueno ja kaikki on ihanaa ja Matti on tyytyväinen ja kehuu pomoansa kehityskeskustelussa ja mitä ikinä. Sitten ihan pieni promo tässä nyt, kun loppuvuotta eletään, niin kannattaa pistää pohdintaan tällainen auditointiasia, eli meillä on siihen älyttömän hyvä työkalu ruukki.fi kautta auditointi, ja siinä niin kuin lyödään oikeasti niin kuin yrityksen markkinointi ja viestintä tuohon pöydälle, ja ruvetaan katsoa pala kerralla, että missä mennään, ja se on toiminut älyttömän hyvä, ja siitä on palautteet ollut kiitettäviä suorastaan, niin sillä minä tohdin tätä promota, ja kuten todettu, niin jos lupaukset eivät päde, niin sopii rahat takaisin. Mutta hei, sitten mennään asiaan. Tänään vieraana muotoilija Heikki Koivurova. Tervetuloa. Kiitoksia. Mahtavaa, kun pääsit tulemaan. Niin kerro vähän, hei, mistä tuut, kuka oot? No, teollinen muotoilija on mun se ammattititteli. Ja mä tuun semmoisesta firmasta kuin Total Design Oy, jolla on toimisto Rovaniemellä ja sitten täällä Joensuussa. Ja se, miksi täällä Joensuussa, niin aikanaan vaimon perässä muutin tänne. Eli meillä yhtiökumppanin kanssa työpöytien etäisyykset tuli muutama 100 kilometriä, eli meillä on kirjaimellisesti hyvät välit edelleen. Hyvä. Minä vuonna tämä tapahtui, kun tänne 94. Jonkun aikaa ollut jo Pohjois-Karjalassa. Joo. Eli 88 on Total Design Oy perustettu ja 94 tulin tänne. Joo. Ja sitten toinen asia, eli tämä Total Design Oy on tämmöisessä kuin Patteristo Oyn tiloissa. Eli Patteristo on tämmöinen yrittäjien yhteisö. Eli mulla on vähän niin kuin kaksi hattua päässä. Joo. Ja se on tosiaan Ylämillillä tämä Patteristo Oy, missä asusteletkin. Ja sitä kautta mekin tässä tutustuttiin. Palataan siihen vielä tässä keskustelun lomassa, mutta ihan tosi makea tämmöinen yhteistyökuvio. Ja voimien yhdistämisestähän paljon olemme puhuneet tässä ja koen, että se on niin kuin tulevaisuuden juttu, että tehdään paljon yhteistyötä ja ei tarvitse kaikki osaaminen löytyä yhden katon alta, mikä tässä tapauksessa olisikin erittäin vaikeaa, että siellä olisi markkinointitoimisto, jolla on muotoilijat ja niin joo, patenttikonsultit ja mitä kaikkea tähän niin kuin, rinkiin kuuluukaan hyvin laidasta laittaa osaajia, niin tämmöinen ja asiakas keskiössä. Niin ja se, että nämä on kaikki yrittäjiä, niin se tarkoittaa sitä, että siinä ei ole tyhjäkäynti. Eli jokainen yrittäjähän hoitaa niin kuin sitä omaa tonttiansa, mutta se, että voidaan aina voimat yhdistää tarpeen mukaan, niin se on myös niin kuin aika ekologista, mikä on niin kuin tällä hetkellä aika merkittävä asia. Kyllä, juuri näin. Hei, kerro vähän, mitä se sinun arkityösi on? No, arkityö on tuotteistamista tai teollista muotoilua, eli uusien tuotteiden ja uusien palveluiden kehittämistä sillä lailla, että siinä olisi aina se, kun uutta aletaan tekemään, niin olisi mukana joku semmoinen niin kuin olemassaolon oikeutus. Eli tarkoittaa sitä, että se on sopivasti uusi
ja sopivasti kohderyhmänsä puhutteleva. Ja sen ympärille sitten kasatahan milloin tekniikkaa tai milloin viestintää tai milloin grafiikkaa tai mikä se nyt sitten milloinkin on se tulokulma, jolla oletetaan niin kuin se omassa asiakaskunnassa niin saatavan positiivista huomiota. Joo. Ja aloitetaan vähän keskustelulla kontekstia, niin kerro vähän omasta taipaleistasi niin kuin ammatillisen uran tiimoilta, koska se on todellakin kertomisen arvoinen. Okei. Okay, anna tulla. No, jos aloitetaan ihan niin kuin alusta, eli mun ensimmäisiä töitä oli tehdä matkamuistoja Lapin niin kuin matkailuun. Ja se oli Lapinpaja-niminen pieni yritys, jossa suunniteltiin puukkoja ja matkamuistonukkeja ja kaikennäköistä semmoista. Ja se oli semmoinen todella lyhyt, tai siis niin kuin pikakurssi siihen, että mistä tuotteistamisessa on kysymys. Eli ei se ole pelkästään, niin kuin, että kaunis tai komia. Siihen tuli mukaan kaiken näköisiä muita piirteitä. Että esimerkiksi vitsikkyys voi olla se asia, millä saadaan paljon enemmän aikaan kuin vaikka kauneudella tai käytettävyydellä tai tämmöisellä. Eli se, että mikä kärki edellä missäkin kohderyhmässä toimintaan, niin se tuli siellä hyvinkin tutuksi. Eli jos ajatellaan, että mä suunnittelin puukkoja, josta mä olin helekatin ylpeä, ja sitten mä suunnittelin postikortteja, joissa vaikka poronsarvi jauhi tuubi nousi silleen sopivasti pystyyn, kertoen niin kuin suurin piirtein suoraan, mistä on kysymys. Niin tämä jälkimmäinen niin myi todella hyvin, ja nämä puukot oli aivan marginaalissa. Eli ihan samalla lailla se tuote, mikä tahansa, niin voi olla käydä näin. Okei, työhistoriaa. Mä yritän niin kuin aikajärjestyksessä, niin lapset groupille tehin semmoisen Liukumäen, ja se on nyt ollut 30 vuotta tuotannossa. Ja Ponsselle uuden, se oli tämmöinen ergosarja, tämmöinen metsätraktoreita. Ja siinä samalla tuli tehtyä firmalle logo- ja värijärjestelmät ja semmoiset, niin kuin sanotaan, brändin pohjatyöt. Ja se oli erittäin miellyttävää niin kuin työympäristö sen takia, että se koko kehitysjoukkue mahtui hyvin yhteen huoneeseen ja kaikki mahtui yhteen kahvihuoneeseen. Joo, tämä elettiin vuotta 88. Joo, eli 88. Heinari oli siellä vahvasti kyllä, mukana. Kyllä. Luin itse asiassa hänen tai kuuntelin nyt sillä herjäisillä ollaan kesällä niin hänen elämäkertansa, niin hyvin mielenkiintoinen tarina ja taas antaa vähän kontekstia siinä, että vaikka firma tiedetään nyt tuommoisena möhkömammuttina, niin kyllä siinä aika monia vaiheita mahtuu vuosikymmeniin. Niin ihan itsensä sivistääkseen tämmöisestä yrityksen tarinasta, niin kannattaa jokaisen tutustua, jos yhtään kiinnostaa. Joo, se on komia tarina. Ja sitten kyllä se Ponssen yhdessä tekemisen henki, mikä siellä oli, niin se oli todella merkittävä. Joo. No sitten joskus 1995, niin meillä meni vähän sukset ristiin. Sitten mä aloin tekemään Lokset-nimiselle vaasalaiselle firmalle metsätraktoreita. Ja voi tähän väliin mahtuu hirvittävän määrä erilaisia juttuja, mutta sanotaan, että kun näillä pienillä paikkakunnalla niin kuin muotoilijana on töitä tehnyt, niin on pitänyt olla aika monipuolinen. Mm. Eli on pitänyt aina niin kuin yrittää olla milloin mainosgraafikko ja milloin sanaseppo, että firmoille on tullut keksittyä nimiä ja sitä osaamista on pitänyt venyttää, että muoviosaaminen oli semmoinen asia, missä huomasin niin konepajayrityksissä, että ne eivät tunne muoveja. No mä sitten opiskelin muoveja niin paljon, että sitten joskus vuosituhannen vaihteessa mä pääsin täällä Joensuussa kehittämään luonnonkuitukomposiitteja. Eli oli ajatuksena semmoinen, että kuitu, se on selluloosakuitukin ja se on niin kuin biopohjainen kuitu ja jos sitä sopivasti muoveihin otetaan siitä sellukuidusta se lujuus ja muoveista muovattavuus, niin siitä voisi syntyä jotakin jännää. Ja niinhän siitä syntyikin. Että ehkäpä tässä kairassa mut tunnetaan parhaiten niin kuin Kupilka-nimisestä tuoteperheestä, joka on luonnonkuitukomposiittia ja Flaxwood, kitarat ja niin edelleen. Joo. Eli jos nyt tämä työura ajattelee, niin tämä on semmoinen aika monipuolinen, eli että monenlaista työtä on saanut tehdä, mutta se on tosi kivaakin. Joo.
Miten itse näet, mikä on semmoista kaikista mieleisintä ja millaisesta niin kuin se projekti lähtee liikkeelle? Miten palasina se vielä on se ehkä mahdollinen bisnesidea tai muuta, kun sinä hyppäät kehiin? Että mikä on semmoinen oikea hetki sinun nähdäkseen tulla mukaan? No kyllä se on silloin, kun syntyy se ajatus tai edes kysymys siitä, että hei, voisikohan tällä tuotteella elättää itsensä tai jopa naapurin porukatkin. Eli että kun syntyy se kipinä siihen, että hei, tässä voisi olla jotakin järkeä, niin kaikkein semmoinen niin kuin ideaalitilanne olisi se, että silloin kerättäisiin semmoinen porukka, missä on tuotekehittelijöitä, insinöörejä tai mistä nyt onkaan kysymys. Mutta että ne semmoinen riittävän iso joukkue, että siinä on mukana markkinointi, tiedotus, tuotekehitys, insinööritaidot ja niin edelleen. Eli aina kerättäisiin se joukkue sen tarpeen mukaan ja sillä lailla, että aloitettaisiin kaikki yhdessä tekemään rinnakkain, eikä sillä lailla niin kuin normaalisti, että insinöörit suunnittelee johonkin vaiheeseen asti ja sitten tulee muotoilija mukaan ja sitten siitä mennään johonkin asti ja sitten tulee markkinointi mukaan ja mennään johonkin asti ja sitten tulee tiedotus mukaan ja mennään johonkin asti. Eli tämä perättäin tekemisen perinne on minun mielestä kerta kaikkiaan hullua. Ja kun sinun kanssa on tästä aiheesta jutellut, niin itsekin on tietyllä tavalla ruvennut miettimään, että niin muuten on. jos niin kuin monesti meidänkin niin kuin pöydälle tulee sitten, niin ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun on tullut keissi, että ollaan jonkun valmiin niin kuin tuotteen kanssa, että tähän nyt on käytetty näin ja näin monta euroa, että tämä on tässä ja ei meillä oikein nyt ole mitään argumentteja, että tästä pitäisi varmaan ruveta kertomaan ja millä. Ja se on sitten meillekin vähän niin kuin hoopotilanne, että kai tämä nyt niin kuin lähtökohtaisesti johonkin niin kuin selkeäseen tarpeeseen on niin kuin lähtenyt tämä idea ja muuta. Että miten hienoa olisi, kun siinä olisi siinä just tuossa pisteessä, että siellä olisi joku orastava idea ja sitten ruvettaisiin niin kuin markkinoiden viestinnän näkökulmasta funtsimaan taas, että onko tässä ihan selkeä pääviesti, että ei nyt nähdä, että mietitäänkö tätä koko asiaa toista kautta ja se vaikuttaisi koko siihen, miten se niin kuin lähtee se projekti kenties etenemään. No kyllähän tämä niin kuin on yhteispeliä. Voisi niin kuin, kun tiedän, että sä oot vähän niin kuin näitä urheilemaan miehiä, niin ajatella sitä vaikkapa nyt jalkapallo tai lätkämatsiksi, niin siinä on ihan samalla lailla. Siinä on maalivahdilla on oma tontti ja valmentajalla on oma tontti ja hyökkäjillä on oma tontti ja puolustajilla omaansa ja niin edelleen. Mutta yhtä aikaa ne kentällä on. Juuri näin, ne on yhtä aikaa kentällä, koska eihän... Paitsi valmentaja. No joo, mutta kyllä hän osallistuu aika ankarasti siihen touhuun kuitenkin. Että eihän se tarvii siinä, ei se tarvii olla suorittaja, mutta kyllähän se niin mukana on siinä touhussa. Kyllä, juuri näin. Eli kaikillahan näillä pelaajilla on se sama maali kirjaimellisestikin tai sama päämäärä. Eli viiä se tuote niin kuin maaliin. Ja jos me tehdään asioita peräkkäin, niin sehän tarkoittaa sitä, että muotoilija joutuu paikkaamaan insinöörin virheitä. No eihän se onnistu. Eikä tiedottaja pysty muotoilijan virheitä paikkaamaan. Jos mä teen kiltin näköisen koneen ja jos voisi sanoa näin, että aggressiivinen olisi se, mitä markkinoilla kaivataan, niin käännä siitä nyt sitten. Siitä voi tulla sitten niin kuin irvistävä kilttilaite ja se menee puskemiseksi. Niin eli paljon parempi, että koko tämä porukka istuu ales yhtä aikaa ihan alussa ja katsottaisiin ne, että millä vahvuuksilla tämä kampe saadaan niin kuin siihen kuntoon, että se on kiinnostava, ajankohtainen ja että se jaksaa elää muutaman vuoden. Ja että sillä rakennetaan koko ajan niin kuin sitä tulevaisuutta. Eli valitaan joku semmoinen erottautumistekijä, mikä on niin kuin kestävällä pohjalla. Sillä lailla, että sitä niin kuin eri vuosimalleilla sitten vaan niin kuin uudistetaan, mutta että se firman perusviesti säilyisi aina samana. Että jos nyt ajatellaan konkreettia, vaikka Volvo. He aikanaan valitti turvallisuuden ja se oli riittävän tämmöinen niin kuin kantava teema ja he lunasti paikkansa esimerkiksi sillä, että kun heidän insinööri keksi turvavyön, niin he antoi sen vapaasti kaikille käytettäväksi. Mutta he sai sen kokardin siitä. Niin, kyllä. Juuri. Eli se leimautui turvalliseksi. No samanlaista tämmöistä niin kuin pitkäjänteistä niin kuin perusviestintää. Tuotekin on perimmältään vain viesti ja me muotoilijat tehdään sitä. Miksi tuntuu silleen hassulta, että miksi ei ole aina näin ja automaattisesti näin?
Tässä ydinryhmä, joka edustaa erilaista asiantuntijuutta, niin istuu alas päivänä yksi, että onko tässä joku perinne vai onko se sitten taas, että firma usein lähtee liikkeelle hyvin pienestä yhden henkilön ehkä nyrkkipaja hommasta ja se nyt vaan sitten niin kuin ketjuttuu näin ja rakentuu se tietyllä tavalla se koko niin kuin prosessi niin, että se tulee pala kerrallaan. Vai mitä sä näet, että tämä ei ole automaatio, että näinhän tämä tietenkin tehdään? No kyllä isoissa yrityksissä, isoissa toimivissa dynaamisissa firmoissa tehdäänkin juurikin näin. Eli siinä samaan kehityspöytään istahtaa koko yrityksen niin kuin osaava joukko. Että siellä on aivan samalla lailla on talousihmiset kertomassa raameja, että minkä verran meillä on varaa käyttää työkaluihin. Ja markkinointi kertoo markkinoiden eli asiakkaiden terveiset jo suoraan sinne ja heillä on syntynyt jonkunlainen käsitys, että mikä kulma edellä sitä kannattaisi lähteä viemään. Eli tämä rinnan tekemisen malli on ollut monta kymmentä vuotta niin kuin toimivissa yrityksissä, mutta kun meillä tämä yrityskoko on niin pieni, meillä tosiaan on yhden ja kahden ihmisen yrityksiä ja täällä on niin kuin tietyllä tavalla totuttu vähän semmoiseen resurssipulan takia, että pissitään sinne, missä niin kuin eniten palaa. No siitä tulee se, että kun ei sitä tavaraa kun ei riitä kuin, niin kuin sinne, missä eniten palaa, niin siitä tulee tämä perättäin tekeminen. Ja. Mutta se on tietyllä tavalla harhaa. Eli ei se, että istuu kaikki asianosaiset alussa alas, niin se ei ole loppupelissä suinkaan se kallein tapa, vaan päinvastoin. Eli silloin, kun se löydetään se kulma heti eikä 3 vuoden päästä, niin se on myös halvin tapa. Eli kyllä mä niin kuin kannustasin siihen, että otetaan niin kuin se viestintä, markkinointi, tuotekehitys, muotoilu. Koko se porukka, joka sen tuotteen joka tapauksessa tekee, niin heti keulilta kaikkien edustajat alas ja aletaan sitten tekemään. Huomattakaan niistä harha-askelista, joita pitää sitten niin kuin yrityksen erehdyksen kautta havaita vasta, että eihän tämä ollutkaan ja otetaan 3 steppiä taaksepäin ja taas mennään. Se on vasta niin kuin kallista. Se on kallista, se on todella kallista. Jos nyt ajatellaan niin, että on onnistuttu tekemään jo vaikka, puhutaan nyt vaikka muovituotteesta, että on jo tehty ihan oikea ruiskuvalutyökalu. Niin on se niin kallis steppi, koska se työkalu menee ihan hukkaan. Eli se investointi joudutaan tekemään 2 kertaa. Onhan se nyt ihan päätöntä. Ja käytännössähän se tarkoittaa sitä, että eihän sitä tehdä 2 kertaan, vaan se sitten jollakin tavalla kuorrutetaan tai viestiä vaihdetaan tai viestijät joutuu muuttamaan sitä ideaaliviestiä. Tai sanotaan, että ei osuta ihan siihen markkinarakoon, mihin olisi voitu osua, jos olisi tehty niin kuin asiat oikeassa järjestyksessä. Eli ja pahimmillaan ei osuta mihinkään markkinarakoon. Että no, valitettavasti joskus näkee sitäkin, että ei ollut mitään myyä. Eli oli vain kivoja ideoita, mutta ei se ollut niin kuin myyntikypsä se koko asia. Ja sitten vielä lottokuponkin maistraattiin. Ja sitten jos miettii niin kuin brändirakentumista myös, toimintamalli A ja toimintamalli B, niin on se ihan eri juttu, kun se lähtee alun perin siitä, että siellä on ydinryhmä ja ruvetaan pohtimaan sitä tarvetta ja tarinaa ja muuta. Sen sijaan, että meillä on nyt valmis tuote ja nyt tätä pitäisi lähteä myymään ja ei tämä oikein myy, niin kutsutaanpas mainostoimiston porukat, että nyt pitäisi luoda tälle brändiä. Sitten mietitään, mikä eläin. No juuri. Eläin se saatanan palikka olisi, mutta ihan typerä. No se on, kyllä se näin on, mutta se on nämä niukat resurssit teettää tämmöisen harhakuvan, että se on paljon parempi, että sinne tulisi siihen ensimmäistäkin paloa sammuttaa ne kaverit, jotka osaa ne palot sammutettaisiin ne kaikki, koska se kytemään jäänyt tuli siellä niin se kuitenkin ryöpsähtää joskus sieltä. Kyllä. Ja tämähän on tietysti tämä patteriston koko kantava ajatus, että pienempikin yritys pystyisi saamaan sen avun, mitä hän tarvitsee, että siinä olisi heti lähtökohtaisesti pöydässä niin kuin oikeat ihmiset. No sitten se lähtee enemmän tietyssä järjestyksessä, mutta siellä on aika selkeät askelmerkit sitten. No kyllä joo, eli toi on niin kuin tietyllä tavalla tämä 40 vuotta, missä on niin kuin yritetty ja erehytty, niin on jollain tavalla tiivistetty sitten semmoiseksi toimintamalliksi, mikä tarkoittaa sitä, että puoli vuotta hierotaan ihan vaan tuotespesifikaatiota, eikä sillä lailla, että sitä tehdään yksin, vaan sitä tehdään tosiaankin porukassa. Sillä lailla, että siellä on jokaisen eri ammattikunnan
niin kuin osaaminen jossakin muodossa esillä. Eli tämä mietitään yhtä aikaa, kun mietitään itse sitä tuotteen niin kuin tekemistä, niin mietitään ansaintaa. Eli otetaan niin kuin selville se koko ketju, ihan siitä tiskin yli toimittajasta, joka sen sille loppukäyttäjälle luovuttaa, ja siitä sinne tehtaaseen, joka sen tuottaa. Kaikki nämä stepit. Eli siinähän on pari steppiä parhaimmillaan. On tukkuporras ja sitten vähittäismyyntiporras. Ja kyllä se myyminenkin on oikeata työtä, josta pitää saada korvaus. Eli miten se ansainta niin kuin toimii. Kyllä. Ja sitten alusta lähtien mietitään sitä, että mitä siitä tiedotetaan, mikä kulma edellä, mikä sinne markkinoilla mahtuu ja mikä voisi olla sen viestinnällinen kärki. Kyllä, ja mahdollisesti tekee tähän markkinatutkimus niin kuin oikeaan aikaan myös tästä näkökulmasta, eikä vasta sitten. Joo. Olla jo aika pitkällä siinä hommassa ja huomata, että ei nyt meni vikaa. Kyllä, ja sitten meillä on yksi sellainen joukkue, jota kaikki eivät ymmärrä hyödyntää, on niin sanotut seniorit, jotka on jo niin kuin työelämästä siirtyneet pois ja he tykkäävät itse asiassa olla niin kuin tämmöisen vasta-alakavan yrittäjän niin kuin kummeina. Mm. Ja sieltä voi tulla semmoisia viisauksia, mitkä ei käytännössä maksakaan mitään, mikä niin kuin muuttaa koko pelin aivan toiseksi. Kyllä. Että tässä on niin kuin käynyt, meillä on pari yritystä, niin joissa on varsinkin toisessa, niin voi sanoa, että aluksi oli siitä 360 asteen mahdollisuuksista käytössä 5 astetta. Ja se hajotettiin sillä lailla, että nähtiin se koko 360 astetta. Ja sieltä aika lailla eristä sektorista löytyi sitten se 5-10 astetta, josta niin kuin todennäköisesti se leipä löytyy. Että kyllä se, että mietitään, että ollaanko tekemässä oikeaa asiaa, eikä tyydytä siihen, että tehdään asiat oikein, niin sillä on merkitystä. Mm. Eli me ollaan silputtu tämä, sanotaan keskimäärin 3 vuoden jakso 3,5-vuotiskauteen, eli 1,5 vuoteen. Se saadaan se nähtyä, tuleeko siitä vai eikö siitä tule. Jutta, nythän joku ajattelee, että tämän täytyy maksaa valtavia summia, että siellä ei yksi pikkutakkimies, vaan 5 pikkutakkimiestä ja naista ottavat kantaa asiaan, josta ei välttämättä vielä tiedetä, että tuleeko sitä minkäännäköistä ansaintaa, niin onko näin? No ei, että kyllähän meillä kaikilla konsulteilla on semmoinen asia, että mehän pitää myyä ensin itsemme, ennen kuin me päässään niin varsinaisesti tekemään mitään asiaa. Niin kyllä mä uskallan väittää, puhun nyt tietenkin vaan omasta puolestani, mutta mä uskallan väittää, että kaikilla konsulteilla on se sama tilanne, että kyllä se 1,5 päivää niin joutuu käyttämään ihan siihen, että pääsee itse kärryille, että mitä ollaan tekemässä ja toisaalta niin kuin pääsee esittämään sen, että mikä voisi olla se tie. Ja viime kädessä kuitenkin yrittäjähän se niin kuin päättää, että mitä mille ollaan menossa. Ja onhan se joskus ihan ihmisten välistä kemiaakin. Että ei, niin vaikka ajatukset olisi samansuuntaisia, mutta jos ihmisen kemiat eivät vaan toimi, niin kyllä. Jonkun puhetapa voi ärsyttää. niin silloin se ei toimi. Se ei toimi. Ja sitten, joo, sen verran keskeytään. Niin, ja puhumattakaan siitä, kun miettii sitäkin ryhmää, mikä siellä viime viikolla kokoonnuttiin, niin että mikä verkosto sitten heidän kauttaan muodostuu vielä. Jokaisella on se oma sitten, niin kuin pitkään on kaikki tehneet sitä, mitä ovat tehneetkään. Ja varmasti niin kuin mieli näillä aamulla on kaikilla vilpitön, että siinä ei olla hakemassa pikavoittoa, että minä saan nyt yhden päivän myytyä tonnilla tässä. Ja vaikka tiedänkin, että en nyt ole ehkä ihan just kumppani, että ei tarvitse niin kuin hirmu huolissa olla siitä. Että se on aikamoinen hämähäkin seitti sitten loppupeleissä, kun siihen ympäristöön tulee. Joo. Ja jos mennään tähän spurttiin, mistä me nyt niin vähän ollaan viittailtu, niin kyllä 16 silmäparia näkee aivan toisella tavalla kuin 2 silmäparia. Eli eihän sitä koskaan alussa tiedä, että mikä on se aivan ratkaiseva asia, mikä pitää kerta kaikkiaan hoitaa. Että se voi olla joskus vaikkapa oikein tehty sopimus. Voi olla aivan avainasia siihen, että sinne markkinoille pääsee. Tai se voi olla se asia, mikä ratkaisee sen, että viienkö se lottokuponki sitten sinne maistraattiin. Eli jos on huonosti tehty sopimus, että on meillä esimerkkejä siitäkin. Kyllä.
Tai aivan samalla lailla se voi olla huonosti tehty grafiikka tai huonosti valittu firmanimi tai niitähän voi olla vaikka suvalla mitä. Kyllä. Että se, että sitä moniammatillisesti tarkastellaan sitä asiaa niin kuin alusta lähtien, niin kyllä se vaan niitä karikkoja tuo esille ja näkyville, että osaa sitten tehdä niin se vain on. Me ihmiset niin kuin lajina ollaan selvitty juuri sen takia, että meillä on tämä osaaminen erikoistunut. Yksi osaa haistaa, toinen maistaa, kolmas juosta, neljäs heiluttaa kirvestä ja niin edelleen. Eli jotkut vielä osaa opettaakin näitä tuotteita heiluttelemaan. Kyllä. Millaista se on muotoilijan duuni Suomessa? Osaltaanko sitä, ymmärretäänkö mistä on kysymys, osaltaanko sitä arvostaa ja näin poispäin? Miten näet? No kyllä nykyään, eli sanotaan muotoilun tiedottamisorganisaatiot on tehnyt viime aikoina, niin kuin sanotaan viimeisen 20 vuoden aikana hyvää työtä. Eli sillä lailla se kulkee pikkasen vielä niin kuin pikkusormet pystyssä, eli mennään niin kuin, tämmöinen niin kuin taide edellä, mutta tietenkin ei siinä valehdella. Kyllähän me taiteilijoita ollaan viime kädessä, mutta niinhän se on markkinoijatkin on tietyllä tavalla taiteilijoita, eli kaikkihan me yhdistellään tietoa, taitoa, osaamista ja se koko taidesanahan on oikeastaan taitosanan yksi muunnelma. Kyllä, ja sitten tämmöinen tietty luovuus, mikä asuu sekä bisnesstrategissa että joo, kyllä insinöörit on luovia. Kyllä, että ihan varmasti siis kuka oikeastaan ikinä työssään niin kuin hyvä on ja sitä kohtaa niin tuohon mä himoa kokeen, niin kyllä siellä niin kuin se luova puoli on aina. Kyllä. Näkisin. Mutta jos tuohon, että kysymykseen yritän vastata, niin kyllä yksi muotoilijan tärkeimpiä töitä on niin kuin semmoinen yhdessä tekeminen. Eli se tarkoittaa sitä, että aivan yhtä herkällä korvalla pitää kuunnella talousihmisiä kuin niitä insinöörejä, kuin markkinoijia, kuin tiedottajia, kuin, niin kuin myyjiä. Eli tarkoittaa sitä, että kaikkihan me pelataan siihen samaan maaliin ja siihen tuotteeseen tai pakkaukseen tai grafiikkaan tai yritysilmeeseen pitää saada ne viestit näkyväksi, että kaikki nämä ammattikunnat voivat elää sen viestin kanssa ja mielellään hyvin. Eli että se on juurikin sitä, mitä haluaa itse kukaankin niin kuin siltä työltään. Onko se vaikeaa, joku tulee sanomaan, että nyt kun olen Heikki, niin tämähän ei tällaisena niin kuin kiinnosta ketään, niin rupeatko sinä raivoamaan ja tuleeko itkupotku? Ei tule. Ei. Itkupotku voi tulla siitä, että sitä ei ole kertonut päin naamaa. Eli että jos sen kuulee jälkeenpäin, niin sitten voi tulla. Ei. Nämähän on ihan faktoja. Eli meillähän on tuotteista tällä hetkellä niin kuin selkeästi ylitarjontaa. Eli jos me tarvitaan vaikka lapio, me mennään kauppaan, niin on siellä ainakin 16 erilaista lapiota, mistä valita. Ja mehän valitaan se lapio, joka puhuttelee meitä eniten ja joka sattuu sopimaan myös meidän kukkarolle. Eli kyllä siinä on ihan oikeasti niitä erilaisia ominaisuuksia ja hintakin on yksi ominaisuus. Ja totta kai himoottaisi aina tehdä niin kuin paras ja kaunein ja komein tai mitä milloinkin sillä lailla, mutta kun se ei ole aina se tarkoituksenmukaisin eikä se kannattavin asia. Eli näiden erilaisten ominaisuuksien niin kuin optimoiminen siihen tuotteeseen, mä käytän mieluummin sanaa optimointi kuin kompromissi, niin se on oikeastaan aika mielenkiintoista. Että kyllä mä tykkään siitä tekemisestä ja tykkään juurikin siitä erilaisten ominaisuuksien ja erilaisten vaateiden yhdistämisestä. Mites joudutko sinä sellaiseen tilanteeseen, viitaten tuohon 16 samanlaista lapiota markkinalla, että sanot kenties hyvin innostuneillekin asiakkaalle tai asiakasehdokkaalle, että nyt on kuule semmoinen homma, että sinun hautaisin tämän ja rupesin miettimään uutta juttua, että en näe tälle kerta kaikkiaan markkinaa. No valitettavasti joskus joutuu esittämään, mutta en mä nyt ihan noin julmasti, tai noin okei, joutuu joskus sanomaan
Onko se ylipäätään niin kuin muotoilijan tehtävä, että onko ne keskustelut pitänyt käydä jossain jo aikaisemmissa portaissa ennen kuin joku on sinut ohjannut tai ohjannut ihmisen niin kuin sinun pakeille tai jotain muuta, mutta vai joudutko sinä olemaan siinä tietynlaisena filterinä ihan jo siinä, että näkeekö joku tuote päivänvalo vai ei? No joskus on tilanne se, että tähän kuuluu semmoinenkin, että käydään katsomassa, että no mitä ne kilpailijat tekee. Että jos nyt se aivan uusi ja ainutlaatuinen idea löytyy vaikkapa Alibabasta, hinta on 9,90, ja jos se nyt toteaa, että pelkät raaka-aineet maksaa paljon enemmän, niin pakkohan se on esille tuoda. Kyllä mä niin kuin rehellinen varmastikin olen, mutta ei se aina oikeutta olla tyly. Sitä en tietenkään tarkoittanut. Mutta sanotaan suora. Paremmin. Ei tyly ikinä tietenkään pian. Mites Suomella on tietysti aika vahvat perinteet niin teollisessa muotoilussa, paljon isoja nimiä, niin miten se jaksaa tänä päivänä? No, mulla on semmoinen käsitys, että tämmöinen niin kuin henkilöbrändien aika on jossain määrin niin kuin ohi. Tai on muotoilijoita ja taiteilijoita, jotka edelleenkin satsaa siihen henkilöbrändiin. Mä en ole koskaan pitänyt niin kuin Heikki Koivurovaa minä brändin arvoisena, eikä me olla itse asiassa edes meidän firmaa niin kuin tuotu sillä lailla esille, että ei Ponssen kyljessä tai Loksetin kyljessä tai Kupilkankaan kyljessä lue Total Designia tai Koivurova Heikkiä. Eli mä luulen, että ihmisille niin kuin riittää, että siitä tuotteesta, mitä he on ostamassa, että tehdään nyt siitä sitten se brändi. Mutta mä oon mielellään väärässäkin, että voi olla, että joissakin tapauksissa vaikkapa nyt Muumi on niin vahva brändi, että sillä voidaan myyä paljon muutakin. Tai kyllä, varmaan jollakin vaikka aikanaan Camel-brändillä myytiin kenkiä ja niin edelleen. Elikkä, jos ajatellaan nyt tätä alkuperäistä kysymystä taas, että miten muotoilu jaksaa, niin muotoilu jaksaa ihan hyvin, mutta se ei minun mielestä rakennu enää niin henkilöbrändeille kuin silloin 50- ja 60-luvulla. Että muotoilijat tekee niin kuin enemmän töitä sen yritysbrändin positiivisen näkymisen. Ihan hyvä. Mielenkiintoinen pointti. Hei, kiitos Heikki. Nyt meillä alkaa olla aika täysin tosi mielenkiintoista keskustelua ja pistän tuohon show notesihin vähän linkkejä mitä tuli mainittuja ja tuo patteristo linkin myös, että voi käydä katsoa, mikä siellä on kuvio, jos joku kokee, että tästä kimpasta voisi olla apua, niin olkaa ihmeessä yhteyksissä. Heikki mielellään auttaa, sen minä tiedän eteenpäin, vaikka tämä kuvio ei olisi siiskaan juuri nyt se oikea kuvio. Hei, kerro vielä loppuun jotain itsestäsi. Nyt en sano, miten minä sanoisin, tässä nyt on tullut erittäin paljon mielenkiintoista, mutta kerro vielä, mitä vielä harvempi tietää sinusta. Tämä tuli vähän äkkiä. Mut mä oon vuodesta 1985 luullut olevani värisokea. Eli armeijassa, kun mä pyrin taistelulentäjäksi, niin siellä tehtiin tämmöinen laaja kirjoillinen, oikein tosi tarkka värisokeustesti. Ja siellä havaittiin pientä värisokeutta siellä ihan niin kuin viimeisillä lapuilla. Ja mä oon koko työuraa niin kuin ajatellut, että mä oon vähän värisokea. Ja nyt sitten pari viikkoa sitten mä tein tämmöisen tavallisen pulliaisen värinäkötestin ja sain siitä täydet pisteet. Ja itse asiassa mä tiedän, että en mä ole värisokea. Eli eikö lentää kouluun sitten vaan? No joo. Ilmeisesti. Hei, joku haluaa sun kanssa jatkaa juttua, niin mistä sut saa kiinni helpot? Kyllä. Patteristo tai Total Design Oy, googlettaa ne, niin niistä löytyy. Joo. Hei, kiitos tuonnesti Heikki vierailusta, mielenkiintoisesta keskustelusta ja kiitos kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Viikon päästä taas uuden vieraan voimin, niin heippu day. Moi.